yläselän rullaukseen tämmöinen ykköstaso, eli hyvin helppo tapa alkaa tuota yläselkää, rintarankaa, epäkäslihasta työstämään, niin ei varsinaisesti taas rullata, tehdään pari juttua, millä me saadaan vähän liikettä sinne ja pikkuhiljaa heräteltyä sitä yläselkää ja niskahartian seutua, jotta sitä tulevaisuudessa pystyttäisiin siihen rullaamaan. Ja lähdetään näin, että viedään rulla, jos siellä on joku kipeä kohta, mikä on löytynyt, niin viedään se siihen, mutta tuohon lapaluitten päälle suurin piirtein. Tuetaan niskaa, että niskat ei roiku tuolla eikä jännity, ja vatsaa vähän sisään tuetaan sieltä rankaa. Ja ensimmäinen juttu on tässä sitten rentoutua, ja sitten lähtee tällä puolelta toiselle liikkumaan. Eli me vähän painetaan tuonne vasemmalle, jolloin oikea nousee rullan päältä pois, rentoutuu. Sitten me painetaan tänne oikealle, jolloin vasen nousee rullan päältä pois. Eli taas vähän sama kuin sitä pesusientä puristettaisiin. Me puristetaan, niin nesteet tulee pois. Sitten kun siitä menee paine pois, niin se pystyy taas imasemaan nesteitä itseensä. Eli tällä pelkällä liikuttamisella me liikutellaan niitä nesteitä siellä. Ja voi vähän vaihtaa kohtaa, tulla sitten viedä rullaa vähän alemmas. Ja täältä. Ja sitten toinen juttu on liikutella tänne taapäin. Eli vähän niin kuin venytellään rintarankaa. Eli viedään auki. Tänne voi mennä puhalluksella. Sitten vähän tehdä tämmöistä vatsarutistusta, tuoda ylös. Ja sieltä alas. Ja rullan paikkaa voi vaihtaa. Eli hyvin tämmönen, nimenomaan, että jos se on kipeä se niskahartia, se on herkällä, niin sitten ei pidä lähteä, niin kuin, ei kovaa venyttää missään tapauksessa, varsinkin jos ryhti on tämmöinen, sitä ei tule venyttää. Sitä pitää vaan niin kuin aktivoida, liikuttaa nesteitä siellä. Kaikki pyöritykset on hyviä, mutta tämä, millä me saadaan varsinkin painettua ja puristettua niitä nesteitä liikkeelle, niin tässä on loistava tapa. Eli lähdetään hyvin rauhallisesti liikuttamaan ja tästä se alkaa aukeamaan.